Laine ja kiekko Koskiselle. Nyt on tulossa pelitolle rangaistus. Yksi jäähy oli pelitolla. Tuo oli ainut tilastonmerkintä tuossa avauserässä, kun nyt kiekko meneekö maaliin? Menee, mutta sitä ei hyväksytä. Ei pitäisi hyväksyä, muistaakseni nykyisellä. Nyt on kyllä aika omituinen maali. Pasi Järvinen pistää kiekon maaliin, mutta sitä ei ymmärtääkseni ei pitäisi hyväksyä nykyisin. Simo Saarinen teki vastaavan tilan joskus aikaisemmin, mutta Jukurin maali oli tyhjänä. Pelitolle oli rangaistus tulossa. Pasi Järvinen pistää kiekon maaliin, mutta tuota maalia ymmärtääkseni ei pitäisi hyväksyä. Kiekko Jukuritten maaliin Pasi Järvisen mailasta, mutta sitä ei nykysääntöön mukaan, jos ei nyt ihan viime hetkellä, tai nyt ei ole sitten säännöt muuttunut, mutta oma pelaaja tuo sääntö poistettiin siitä, että rangaistus tulee pelitoille ja pelittojen 17 Miika Heikkilä menee istumaan rangaistusta, mutta maalia ei ainakaan kellotauluun tule ja kyllä tuo taitaa tuo 0-1 kyllä tulee tauluun. Kyllä hyväksytään tuo maali. No sitten on taas tuo sääntö tullut. Hokkanen lähtee haastamaan tuonne kulmaan. Koskinen saa kiekon Järvisellä ja sieltä tulee Järvisen laukaus. Pleksit paukkuu. Kiekko pysyy Jukureilla. Koskinen vieressä Hokkanen. Hokkanen saa rauhoitettua. Alivoimassa Keinänen ja Hokkanen heittää kiekon maaliin. Taikuri Hokkanen pistää kiekon maaliin. Nyt lähtee Leija viivasta ja painuu tuonne kilpipuolen yläkulmaan. Iivo Hokkanen tasoittaa. Katsotaan tässä. Hokkanen rauhassa pitää pikku poikittaisliikettä. Etsii sieltä reikää. Ranteet lukkoon ja napsuti. Hyvää maskia tekee siellä Jani Forsström. Tästä takakamerasta näkyy Hokkanen poikittaisliike. Ja Forsström on ainakin siellä maskissa. Ja katsotaan osuuko matkalla vai merkataanko. Silakka Apajala soi täällä. Iivo Hokkasen maalibiisi 1-1. Tässä edelleen tuo Hokkasen hyvä heitto. Iivo Hokkanen viivassa luistelee poikittain, etsii sitä reikää sieltä ja sinne paukahtaa kiekko tuonne yläkulmaan. Ja näin tuo peli pääsee purkamaan täällä. Katsomossa huudellaan jo roikkuu, mutta kyllä tuossa mentiin sääntöjen puitteissa, kun ollaan jo toisessa päässä ja kiekko lirahtaa maaliin. Oho, mistä se lirahtaa? Keinänen tekee maalin, heittää kiekon tuonne Jukurin maalin edustolle ja meneekö suoraan sitten tuosta etukulmasta, lirahtaako vai osuuko siellä luistimien kautta, mutta täältä tulee tämä tilanne. Jani Keinänen heittää ja kiekko pomppoi. Meneekö tässä? No tästä kamerakulmasta saattaa näkyä paremmin. Keinänen kiertää ja heittää sinne ja nyt kyllä lipsahtaa Tade Kalanskille tuo maali helpon oloisesti, jos se suoraan tuosta menee, että se ei osu luistimien kautta. Katsotaan täältä, Keinen ne pistää kiekon maalille ja tilanne on 1-2. Kalliolle löytää Rotlan ja siinä kiekon menetys hyökkäys sinisellä ja nyt on vaarallinen paikka. Nyt on 3-1 vastaan Pasi Järvisellä ja kiekko pelataan sinne ja kiekko pistetään maaliin. 3-1 hyökkäys tulee. Siellä oli Jukurilla hyökkäyspään sinisellä lupaton kiekon menetys ja näin tulee 3-1 vastaan Pelitat ja kyllä Pelitat käyttää tämän tilanteen mallikkaasti. Naks siitä syöttöön, Naks toinen ja sinne pannaan kiekko tyhjiin. Joni Kainulainen iskee maalin. Tyylikäs 3-1 vastaan hyökkäys Pasi Järvistä vastaan siinä. Siinä käytetään takamiehellä ja tolpalle ja kiekko reppuun. Pelitä tekee 1-3 maalin. Tästä se lähtee. Joni Kainulainen on maalin tekijä kainulaisille takatolpalle ja mallikas maali heinolalaisilta. Siellä oli Jukurilta hyökkäyspään sinisellä. Hyökkäys pysähtyi ja kiekon menetys ja nopea vastahyökkäys Pelitolta. Taaksepäin Pelitat voittaa tuon aloituksen, kiekko tulee ränniin. Jupe Purolinna, Sipola on tullut kentälle. Juuso Sipola saa siinä paikan, antaa siinä vielä Laineelle, mutta Laineelle tulee sen verran jaloille, että mies joutuu potkimaan ja sätkimään ja ykkösellä ei tuosta laukausta tule. Ja sen Pesonen torjuu. Laineella paikka. Nyt pistää Mikko Laine. Jos äsken vähän potki ja sätki, ei sattunut napsut kohdalle, niin nyt sattuu. Mikko Laine tekee ylivoimalla Jukurille toisen maalin. Täältä tulee Jalo. Sipola on siinä pyytää. Jalo käyttää päädyssä. Sieltä suoraan Laineelle ja nyt Laine ampuu. Ja meneekö längistä, mutta maaliin menee. Toni Jalo käyttää päätyyn. Ja sieltä tulee Laineen kuti kiekko maaliin. Purolinna, Jalo. Ja
päädystä tulee. Onko siellä Jesse Rotla, joka pistää tuohon laineelle lapaan ja nyt tärähtää Jukurit 3-2. Pelikanssissa Kärpissä liigaotteluita 138 vyöllään tuo pelaaja kuin Purolinna, Akkanen, Nöyrenen, Pentti Nöyrenen ampuu ja penaa pistää maalin. Juuso Akkanen syöttää poikittaissyötön ja Pentti Nöyrenen antaa pyssynsä laulaa. Pentti Nöyrisellä on laulanut Saha ja Pentti Nöyrisellä on laulanut Vasara tuolla omakotipientalorakentajan työmaalla, mutta nyt laulaa Pentti Nöyrisen leftin puolen komposiitti ja kiekko tuonne hanskapuolelle tolpan juureen. Jukurit on tullut 3-3. Juuso Akkanen hyvä levitys ja Pentti Nöyrinen pamauttaa ja sinne hanskapuolelle tolpan juureen paukauttaa rakennusmies Pentti Nöyrinen. Ja kiekkomaaliin Jukurit tasoittaa 3-3. Pentti Nöyrinen tekee tuon tasoitusmaalin. Juuso Akkaselle ainakin syöttöpiste. Mutta nyt mennään. Jatkoaikaa 4-4 vastaan. 5 minuuttia pelataan. Ja sitten jos ei tulosta tule, niin sen jälkeen ammutaan valelaukauksia. Forsström saa kiekon. Jukurit oli selvästi tässä kolmannen erän loppupuolella ahnaampi. Ja sai tuon tasoituksen. Ja, tai ensin tietysti tuo kavennuksen ja tasoituksen ja siitä Jukurijoukkue sai virtaa. Tuo erän loppupuoli oli selkeästi kotijoukkueen hallintaa, mutta yksi tilanne kaiken muuttaa voi tässä, kun pelataan maalista poikki systeemillä ja 4-4 vastaan. Järvinen tulee hyvin sisälle. Järvinen löytää sieltä Rotlan. Rotla ampuu pomppiva kiekko ja kiekko pomppii maaliin. Sepä siinä. 4.30, puoli minuuttia ennätettiin pelata tätä jatkoaikaa, kun Jukurit hoitaa homman. Jukurit on tullut kahden maalin taka-ajoma-asemasta tasan 3-3 ja nyt sitten jatkoajalla 4-4. Kiekko leijuu maaliin, Jesse Rotla pistää viivasta. Tässä Pasi Järvinen löytää Rotlan. Jesse Rotla tuolta ampuu, osuuko siellä matkalla, silloin ainakin Toni Jalo ja onko siellä ketään muita. Kiekko leijuu tuonne maaliin. Jukurit tekee jatkoaikaa maalin. Tässä nähdään ehkä tästä kulmasta paremmin. Jesse Rotla ampuu ja roikku tuonne takakulmaan Anssi Pesosen selän taakse. Jukurit ottaa jatkoajalla 4-3 voiton. Täältä tulee, siinä on lähellä, ettei päästä katkaisemaan tuota. Ja aikamoinen roikku. Järvinen. Kyllä se Jesse Rotla menee, se taitaa osua siinä pelittöjen pelaajan maalle, mutta tulee inhottava roikku maskista tuonne kilpipuolen yläkulmaan. Täällä vielä näytetään tuo maali, Jesse Rotla ampuu ja tuossa sen verran osuu mailaan ja siitä lähtee tuommoinen inhoittava roikku ja tyhjä maali siellä rötköttää ja kiekkomaali, Jukurit ottaa 4-3 jatkoaika voiton. Merkillinen ottelu Jukureiden ja pelittojen välillä täällä Kalevankankaalla päättynyt jatkoajalla Jukureille 4-3 pöydässä Petri Karjalainen pelitat ja Jarno Pikkarainen Jukurit. Petri, aika lailla erikoisia tapahtumia sisältävä ottelut. Minkälaiset ajatukset sulla pinnassa tuosta äsken nähdystä? No varmaan tietenkin viimeinen 10 minuuttia, miten peli kääntyi, niin ajatukset ei siinä mielessä hirveän ruususet ole. Erittäin ylpeä on tavasta, miten pelattiin. Meiltä loistava sisääntulo, loistava ensimmäinen erä olisi pystytty tuottaa tulosta siinä paljon enemmän. Kaiken kaikkiaan tyytyväinen meidän pelaamiseen. Totta kai harmittaa tulema. Paljon tapahtui pelissä asioita, mielenkiintoisia asioita. Jopa oppi uutta. Luulin, että meidän ensimmäinen maali ei olisi maali, mutta näköjään se oli maali. Erittäin hyvä ylivoima meillä tänään. Kaikki ne sekunnit, mitä saatiin, mitä ei vissiin saatu yhtään. Ja onnittelut voittajalle. Jaksovat raastaa ja me ei pystytty omia paikkaamme käyttämään ja Jukureille 2 pistettä. Viittasit siinä vähän, että teillä ei ylivoiman peliä ollut. Jäitkö jossain tilanteessa kaipaamaan kotijoukkoille rangaistusta? No en tietenkään. Mä oon tyytyväinen siihen, että ei saada ylivoimaa. No näin. Mutta tuo maali, aika lailla merkillinen maali, Pasi Järvinen hyökkäyspään kulmasta pelasi taaksepäin ja sitten tyhjiä. Niin sinäkin sanoit, niin oli kyllä allekirjoittanutkin vähän sitä mieltä, että oli ainakin jossain vaiheessa semmoinen sääntö, että noita ei hyväksytty, mutta nyt sitten uusi sääntö ja teille 0-1 komealla tavalla. No kai se komea oli. Mä en itse asiassa nähdy sitä maalia, mutta jos näin sääntö sanoo, niin sehän on hyvä. Ja, sen verran se rikkoi kuitenkin sitä, että meiltä huono alivoima siihen perään, vaikkakin siitä ei omissa soinut, mutta
Tämmöistä on jääkiekko. Värikäs peli ja piste saatiin mukaan. Totta kai enemmän olisi jopa vähän kaivattu tuo meidän pelisuorituksen jälkeen, mutta näillä mennään. Jukurit teki ylivoimalla 3-2 ja heti seuraava vaihto Jukurilla vahva pelaaminen teidän päädyssä. Otit aika lisää, niin mitkä asiat sulla oli silloin joukkueelle viesti? No ihan vaan rauhoittaa. Siinäkö Jaakko Lehtonen sai 10 minuutin, oltiin 5 pakissa, että haettiin vaan rauhoittaa sitä tilannetta, että me vähän turhaa siinä missä paniikoit, että vaikka Jukureilla on kiekko meidän päässä, niin kyllä me pystyttiin pääsääntöisesti pitämään ne aika hyvin ulkopuolella ja reagoimaan kakkoskiekkoihin hyvin, että ihan vaan rauhoitettiin ja kerättiin energiaa. Kiitos. Pike, vähän samat sanat kuin kollegallekin, niin aikamoisia tapahtumia tuossa piti sisällään maalit ja sun muut, mutta kuitenkin teille loppujen lopuksi työ toi jatkoaikavoiton. Minkälaiset ajatukset sulla tuosta pelistä? No tietenkin ekana pitää kehua pelittojen pelaamista, että puolustivat hyvin kurialaisesti ja semmoista letkeitä hyökkäyspelaamista tekivät meidän illasta vaikea. Meillä sillä tavalla huono ensimmäinen erä, että mentiin enemmän niin kuin välttää virheitä kuin onnistuu päättäväisesti. Että se oli vähän semmoista pelokasta pelaamista ja sitten toiseen erään rohkaistuttiin ja peli oli huomattavasti parempaa, mutta tietenkin tulos ei ollut hyvä. Että 0-2 oli tilanne ja vastustajalla ei ollut vielä yhtään maalintekopaikkaa edes. Sitten saatiin kavennus ja se 3-1 maali oli sillä tavalla meiltä semmoista tyhmää pelaamista, että vähän niin kuin ylihyökättiin ja pakotettiin sitä pelaamista siinä hetkessä, että se oli raskas maali niin kuin 3 pisteen kannalta. 3. erä alku niin ei ollut mikään taaskaan, että se oli semmoista tervassa olemista, mutta että taas nähtiin se, että kun tuli maali ja onnistuminen, niin sitä ikään kuin rupettiin yrittää. Ja mistä se johtuu, niin se johtuu siitä, että se energia vapautuu sieltä ja sen jälkeen viimeinen kymppihan, niin, tai vajaa kymppi siinä jatkoaika, niin se oli niin tosi jämäkkää tekemistä, että tämmöisessä tilassa nyt kun myökin on kulettu tässä tätä taivalta ja vähän vaikeuksia ollut niin se on sillä tavalla herkempää tuo henkinen maailma ja tänään nähtiin siitä, että mitkä maalien merkitykset on. 2 maalin takaajaosamasta kuitenkin 3-3 ja jatkoajalla voitto, niin se oli hyvä nousu. Jani Savolainen jossain vaiheessa tipahti kelkasta ja siitä alkoi teille semmoinen vähän ketjussa sisäinen pyörittäminen, minkälainen tilanne Janilla oli ja miten sitten tuo ketju ruletti sieltä aitiosta käsi meni? No joo, Jani sai siinä kiekon blokkas siinä heti, oliko toinen vaihto ja sitä kautta tuli vamma, en tiedä sen tarkemmin vielä, että mikä, mutta että tipahti pois. Ja tämä nyt on ollut meille hyvin tyypillistä, että meillä tippuu joko loukkaantumisen tai ulosajon tai jonkun muun takia, että 4 kentän ehjärytmi ei ole päässyt. Ja toinen tietysti erikoisuus meillä on, että 20 peliä nyt on pelattu ja 10 on pelattu jatkoaikoja. Että se on aika sillä lailla harvinaista, mutta se, että niin kuin lähdettiin viimeiseen erään ja keskusteltiin kopissa siitä just, että miten hieno mahdollisuus tämä on tavallaan hankkia itseluottamusta ja näyttää luonnetta. Ja sen joukkue vastasi siihen haasteeseen kyllä ja se oli hieno juttu. Lauantaina jatketaan täällä Kalevan kankaalla. Silloin tänne saapuu Sport. Kiitos Pelitat ja kiitos Petri vierailusta ja kiitos hyvä yleisö.